pelipaikkoja tässä tekemästä. Päästään pilikille. Lunta on melko vahvasti paikkapaikkoa. Tehdään pikkuinen vesipatsas tänne. On painetta jään päällä. Siitä rupeaa vettä tulemaan. Tulee hyvää pelipaikkaa. Laajalle alueelle leviää nyt täältä vesikylät. Ja pakkasia lupaas meille, niin päästään telttailemaan. Kiireen vilikkaa pois täältä. Vuoden viimeinen päivä ja yritetään pilikkivideo vielä tässä tehdä. Että harvinaista herkkua teillekin, ja kun on taivas alta. En tiedä, ottaako tuo tuuli tuohon kameraan, mutta kokeillaan tehdä video tänne täältä. Nyt siellä tulee joku mätiskä perässä. Otti kiinni. Tämä on ihan vilekkala. Ei oo jättiläinen. Mutta tuommoinen likelle kolmisetainen ahve. Nyt on tuommoinen 6-millinen ruutlesi perhomorri. Tuolla kun katoaa, sinne tuli hirveästi noita ahvenia tuonne näytölle. Voi älytön. Nyt ruvetaan nokkimaan. Voi jo viimeinen pelikkivideo. Katsotaan mitä saadaan tehtyä. Putkahti parvi tänne essiin. Katsotaan kerätäkö me kinkerit pistämään pystyyn. Kohta pitäisi joku hyökätä siellä jo. Mennään hissunkissa. Tuolla nyt tulee. Kävi. Tulee. Ois hyvä ahven taas. Siinä oli parikin niitä. Ei mitään muuta kuin kiireen vilikkaa ylös vaan. Ja se on pikkunen ahve. Pikku ahve. Ei mitään muuta kuin äkkiä takaisin vaan. Siellä on lisääkin tuota ahventa. Kiireesti. 1, 2, 3 ainakin on sillä niitä vielä. Menis tuo morri nyt sukkelasti tuonne pohjaan, niin saadaan maistinkalat vielä raavittua. Siellä ensimmäinen lähtee tulemaan jo vastaan. Topataan tuohon. Tulee hyvä nousu. Pari ahventa tulee. Tulkee vaan katsotaan. Kohta pätkättä. Iske vaan. Otti kiinni. On hyvä ahve. Nätti ahve. Pilekkala sieltä suihkii muitakin perään tuolta pohjoista. Kahtokkeella. Yli 300. Taivas alla ollaan täällä. Hyvin tarkenne. Siellä näkyy ne suikki ihan tuonne jääkanne alle kahtomatta, mihin se kaveri lähti. Eli hätäältä tullut hakemaan teijätkin tänne. Pari ahventa olisi. Ruutlesin perhomorri, kiireen vilikkaa. Nyt siellä näkee varmaan ensimmäinen, että katsotaan vastaan hyökkäävät. Tuolla olisi iso metiskä tuo yksi. Se tulee sieltä. Tulee. Pätkähän kiinni vaan. Tulee. Otti. Ui, karkas. Se karkas. Voi ryötti. On sillä lisää. Vastaan tulee jo seuraava. Kävi kollaattamassa. Näkee tulee vielä. Tulee. Otti kiinni. Harmi kun pääsi tuo iso metiska tuossa tarkkuun. Ei sekin semmonen 4-500. On ihan hyvä vilekkala. Tässäkin on semmonen 3,5 rammaa. Ruttelisin perhomorri kyllä. Siinä olisi joku kommei kala tuossa taas. Ei mitään muuta kuin menee pohja. Mennäänhän se alapuolelle kokkilla raapasta kyytti nyt tuosta. Nyt olisi hyvällä. Katsotaan lähteekö pohjalta tulee muitakin nyt. Katsotaan kuka sillä villintyy. Ensimmäisenä tulee kallaa, tulee. Nyt tulee möykky. Nyt on möykky perässä. Otti kiinni. Pysyyhän kiinni vaan sinne. Talave isompi likki. Ja ei mitään muuta kuin siimat poikki. Kyllä tätä pohjalta mennään joku taas nousta. Katsotaan mikä tämä on. Onko tämä hauki? Otti kiinni. Katsotaan. Elää rimpulle. Ja karkas. Voi. Oli hyvä kala, en tiedä mikä oli, vaan sinne meni. Siellä joku taas tullut, että katsotaan mikä tämä oikein on. Iskeekö se kiinni? Ei iske. Jarrutella.
mennään sen alapuolelle. Siinä on useampikin kala tuossa porukassa. Katsotaan minkälaista silippua siellä on. Nyt tullut. Pätkähään kiinni. Hei, kävi vaan kahtelemassa. No, kalat on nyt löydetty kumminkin, että päästään teltalla tänne sitten tulemaan joku päivä. Nyt tulee taas joku. Iski kiinni. Hyvä ahve. Harmi kun kerran on mennyt siimat poikki ja yksi karannut iso, että täällä olisi nyt ihan nättiä ahventa ollut. Nättiä ahventa. On semmonen, ei oo ihan, no ne liesaareman kantturoita. Ja sinne tuli oksenti kuoretta tuonne reikkään, eikö muikku kun se on. En tiedä, mutta tuolla on mötiskä tuolla väliveessä. Äkkiä. On iso ahventa, sillä tulee nyt muutakin lisää. Kiireesti kuulapohjaan. Kyllä viheltää. Jos ei muuta, niin tuulikorvissa. Kokeilla raapaista nuokit tuolta pois. Tuo alempi saattaa hyökätä kohta tuolta. Katsotaan mitä se tuumaa. Ei kun lähtee tuonne alas. Käsijarru päälle. Äkkiä tuonne alemmas mennään vaan. Morri on ihan niitten enää eessä nyt siinä, että yksi lähtee mukaan sitä. Tulee. Voi että. Nyt on tiukka tilanne. Tulee perässä. Seuraa. Ei millään mennä pätkästäkin. Vielä tulee. Otti kiinni. Otti. Vilekkalaa. Että muuta kuin... Oi, on nätti ahve. Nätti ahve 3-4 harmaa väliin. Siellä on vieläkin noita. Ei mitään muuta kuin kokkelaisahan lisää niitä. Murri tulee taivalta alas. Katsotaan. Siellä olisi kalla taas. Laittoi surviaisia vähän lisää tuohon. Näyttää olevan niin rantulla päällä nyt nämä. Katsotaan pätkähtääkö tästä kiinni. Hyvin tulisi. Otti kiinni. Ei oo iso. Pikku ahven. Pistetään takaisin reikkä. Ei minun pieniä oteta. Jotakin sutinaa sillä taas tuolla pohjalla olisi, mutta nuo on varmaan pikkuslippuja kaikki. Nyt olisi pohjalla vähän karkeampi rantu tuolla. Katsotaan. Nyt näette, että villintyy taas tuo kala, että tulisi vaan morrille asti. Tulee sieltä nyt joku. Katsotaan mikä tämä oikein on. Ei oo iso. Ei ollut iso, pikkunen. Voi tätä keliä minkälainen. Ruppee tuulemaan ja vettä ja räntää työntää. Pekka huuttaa. Palelee. Minuakin vähän mennään ruveta jo palelemaan. Tuommoiset kalat kerettiin tänään raapasemaan, että oli isoja kiinni ja meni siimat poikki ja karkasta. Niin nyt on jonkunlainen pelipaikka, jos niin tullaan joku päivä taas pilikille tänne.